tehdään uunimakkaraa ja muussia. Muusihan on hyvää ruokaa. Eli tehdään vaikka ekaksi niin, että heitetään yksi levy kutoselle. Otetaan valmiiksi kattila. Laitetaan siihen vettä. Suolaa. Tänne veden sekaan. Ihan reippaasti voi iskeä. Se ei siellä haittaa yhtään mitään. Noin. Nyt on laitettu suola ja levy kutosella ja vettä piripintaan. Eli tässä meillä on bob potatoes. Ja sitten katsi tässä vaiheessa kaivaa esiin juustohöylä. Kuoritaan perunat juustohöylällä. Näinhän onnistuu helposti. Tää on muuten helvetin kylmä. Kansi muuten käyttää jauhoisia perunoita näissä tapauksissa. Jos käyttää normiperunoita, niin siitä ei tule niin hyvä setti. Jauhoiset perunat, sen tunnistaa siitä, että paketissa lukee jauhoinen peruna. Siinä on kuoritut potut, sitten vetää vähän vesihanan alle. Ihan suositeltavaa, niin saa sitä suurinta energiaa pois sitä kuoresta. Sitten laitetaan potut meidän riemeen uimaan. Eli sillä välin, laitetaan kameraa vähän paremmin, sillä välin kun tuossa noin perunat kiehuu kattilassa, missä on valmiiksi laitettu suolaa ja 2 kuorittua perunaa. Laitetaan perunata sen mukaan mitä tarvitsee. Jos tarvitsee 1 perunan, niin laitetaan 1 peruna. Jos tarvitsee 2 perunaa, laitetaan 2 perunaa. Uunin sisuksista tommonen. Isketään uuni valmiiksi jo vaikka 100-selle. Se riittää ihan hyvin. Ja kaivetaan makkara jääkaapista. Eli tässä tapauksessa käytetään HK sinistä letkua. Saatana vaan ulissa. No, tolla tavalla. Eli vedetään kuori irti. Tällä tavalla. Tää vois myös olla iso semmonen, jos tiedätte. Tohon ja ton. Näin. Makkara on itsessään valmis, sitten lisätään siihen juusto. Eli kansi käy niin, että 1, 2, 3, 4, kun viiltoja on 4, ja aina väleihin 1, 2, 3, 4 ja 5. Eli niin monta juustopalaa kansi tehdä. Eli 1, 2, 3, 4. Nyt on makkara valmis uuniin. Uunihan meillä oli 100-sella. Siellä uunissa meidän mangara lämpenee ja juusto sulaa ja perunat näyttää tuolla hissukseen kypsemmiksi. Otetaan lautanen ja vanha arkka. Sama juttu kuin edellisessä jaksossa, eli testataan haarukalla perunaa, koska se alkaa olla kypsä. Nää on ihan kovia vielä. Sano viakaa käyttänyt vanha ukko. No niin. Perunat on nyt hetken aikaa kattilassa kiehuskellut ja ei muuta kuin testailemaan. Ensimmäinen on ainakin pehmeä, toinen on pehmeä. Eli näillä pärjätään. Otetaan kattilasta vesi pois. Reuna on vaan kiinni ja kaikki kaatuu. Ja jäljelle jää tosiaan vaan perä. Kaikki saa käyttää mitä haluaa. Minä käytän tällaista, koska minä haluan käyttää tällaista. Eli tässähän on perinteinen laite. Normaali tehosekotin. Siihen pää kiinni. Täällä on leikkuri. Sen kiinni ja tämä painetaan tuohon ja sitten moottorit pyörii. Muussi kuitenkin kaipaa aina vähäsen maitoa.
Muussi kuitenkin kaipaa aina vähäsen maitoa. Muussi kuitenkin kaipaa aina vähäsen maitoa. Noin, toi riittää ihan hyvin. Sitten me tarvitaan margariinia. Laitetaan haarukalla, niin ei tarvitse erikseen veitä tähän hommaan käyttää. Noin. Sinne meni vähäsen margariinia. Tässä vaiheessa isketään luukku kiinni ja painetaan hyvin, ettei tätä reunalta pursua mitään. Juuri näin. Oho, ja muussi on valmis. Ehkä tuli ripauksen liikaa maitoa, mutta se ei meitä haittaa. Tosiaan jos haluaa semmoista aitoa muussia, joka vähän klönttistä, sekoittaa vähemmän, ja jos haluaa semmoista kaupan liisterimössöä, niin sit sekoittaa enemmän. Hyvin yksinkertaista ja helppoa. Johan tuli puhdasta. Maidolla höystetty pöytä. Kaikilla ei oo semmoista. Eli makkara on ollut uunissa lähemmäs vartin 50. Se uunisuora ja tässä vaiheessa sopivasti sulanut. Tää ei muoto lämmin yhteen. 275 asteessa enempää tästä myöhemmin ei irtoa. No nyt näyttää jo heti paremmalta. Nyt on sulanutkin ja tullut kuumaa pintaa. Ei muuta kuin muussit mestoilla. Tällä tavalla. Jos haluaa vetää perunoita, niin sit vetää perunoita.